Jokerit Inside seuraavassa jaksossa. Se on aika uskomatonta, että kuinka monipuolisesti toi laji vaatii jätkältä niin kuin suorituskykyä. Ihastelen noita jätkiä ja niiden liikkumista tuolla jäällä joka päivä. Helmikuusta asti meitä on ollut 3. Että mun mielestä on vähän jopa helpottunut se, että miten niin kuin peleihin pystyy keskittyä ja latautumaan. Että vähän erilaista sisältöelämää. Yksi tärkeimpiä juttu ainakin mulle henkilökohtaisesti se, että mun pelikavereistani välittyy se että niitä kiinnostaa. Että niiden sydän on mukana, on sitten tilanne mikä tahansa. Kyllä se on todella iso ero olla voittava joukkue kuin häviävä. Silloin kun hävitään, niin sitä joukkueen kemiaa totta kai sitä tarvitaan silloin eniten. Katso Jokerit Inside Viasatilla ja Viaplayssä.